Meillä oli pitkää myynti, tosi ei nyt nihkeetä. No, oli se tosi nihkeetä, vaikka me mun mielestä ollaan paikkakunnan paras kuljetusliike. Onneksi mulla oli kuningas idea, miten me saadaan käppyrät nousuun. Mikä on se yksi asia, mikä erottaa meidät kilpailijoista? Aivan nopeus. Me aletaan sponssaamaan Heikkiä. Kovalaista. Kysymyksiä? Se oli menoa sitten. Me todella alettiin sponssaamaan Heikkiä ja päästiin, sanotaanko, satojen miljoonien ihmisten huulille ympäri maailmaa. Hi Kay, you've got an announcement to make. Meidän present money sponsor, Kurren kuriripalvelu. Well, there you have it. You heard it here first. Curé? Mais qu'est-ce que c'est curé? C'est n'importe quoi, curé. Can you tell us something about your business? Yes, very fast. Kuriripalvelu? Huh? Homma lähti rullaamaan ja kysyntä kasvoi välittömästi ja räjähdysmäisesti. Kuré, do you do delivery in Mumbai? Tärkein pointti meille oli kuitenkin se, että me tavoitettiin nämä paikalliset asiakkaat. Nyt lopu leikki, me ollaan nopeita kuin Heikki. Yrittäjä. Fonectalta saat kaikki välineet, joita markkinointiin tarvitset. Ja Heikkiä voit päästä sponsoroimaan osoitteessa fonecta.fi/Heikki.